Olen Ilmi Villases, Suomen kirjailijaliiton toiminnanjohtaja nyt 3. vuotta. Ennen tätä olin Lukukeskuksen toiminnanjohtaja yli 7 vuotta, eli tämän vuoden lopussa tulee 10 vuotta lukemisen ja kirja-alan ytimessä. Joo, mulla on kirjastokortti ollut aina, niin kauan kuin muistan. Se on ihan vakiokortti mun lompakossa. Kirjastohan tulee tietenkin ihmiset, jo lähtökohtaisesti on kiinnostuneita kirjoista. Mä luulen, että se on yksi parhaimpia keinoja innostaa ylipäätänsä jonkun kirjan parin, kun kuulee jo niin kuin kirjailijan suusta, mitä hän on siitä kirjasta ajatellut. Pelkkä niin kuin jo kirjailijan vierailu ja kirjailijan kohtaaminen ja niin kuin elävä kohtaaminen, se luo kyllä semmoisen ihan omanlaisensa taikapiirin sen kirjan ympärille. Lempikirja ja itse asiassa hahmo, johon samastuin, oli Maija Poppanen. Viron kielessähän ei käännetä noita kirjojen nimiä, niin se oli Mary Poppins. Minusta niin kuin hän oli sellainen nainen, joksi olisin halunnut itsekin tulla semmoinen vähän mystinen, itsenäinen ja omaa semmoisia taikavoimia. Pystyy puhumaan linnuille ja eläimille ja vauvoille ja patsaille. Kyllä mä uskoisin, että Suomi voisi olla ihan hyvin kirjallisuuden mallimaa. Tietenkin tarvittaisiin ehkä vähän enemmän tahtoa päättäjiltä ja poliitikoilta. Suomessahan luetaan maailman tasolla kuitenkin eniten. Ja vaikka lukemisen into on nyt vähentynyt kautta maailman, niin kuitenkin Suomi on siinäkin eturintamassa. Mä menisin 10 vuotta taaksepäin, kun nämä lukuaikapalvelut alkoi tulla markkinoille pikkuhiljaa. Tekisin niin, että heidän niin kuin, toimintatapansa olisi sellainen, joka sitten tulevaisuudessa tuottaisi kirjailijoille enemmän tuloja. Ja nämä ongelmat äänikirjatulojen kanssa, niin sikäli olisi ollut korjattavissa jo silloin. No, mä sanoisin kyllä, että kannattaa kokeilla, koska sellainen ihminen ei todennäköisesti ole päässyt siihen kirjan niin kuin lumoon sisään. Ja se on jotain sellaista, mihin ei voi niin kuin verrata mitään muuta kokemusta oikeastaan elämässä. Suosittelisin sellaisia kirjoja, johon voi samaistua, jotka kertoo jollain tavalla omasta elämästä. Ne vetää kyllä mukaansa ja sit siitä voi lähteä jo lukemaan muitakin kirjoja. Kirjoja voi nauttia niin monella tavalla. Lukeminen on semmoinen aika erityislaatuinen, aika intiimi tilanne. Äänikirjat taas niin kuin, on avannut niin kuin monia muita tilanteita ihmisille, joissa voi sitten nauttia kirjallisuudesta. Esimerkiksi Ranskassahan näkee paljon ihmisiä lukemassa julkisissa liikennevälineissä. Ja sehän on tavallaan niin kuin todella hyvä myöskin malli esimerkiksi lapsille ja nuorille. Ja ylipäätänsä voi tehdä jotain muutakin kuin selata niin kuin kännykkää. Joskus ihan vaan muodon vuoksikin voi ottaa esille kirjan. Tehkää vaan kaikkeen, että ihmiset lainaisi kirjoja. Ensinnäkin lainauskorvaus ja se, että kirjoista tiedetään. Kaikesta ei pysty kustantajatkaan kertomaan, mutta kirjastosta löytyy kaikkia. Löytyy myös sellaisia kirjoja, joita et ikinä ehkä muuten olisi löytänyt.